Tämä on Politiikan viikko, Suomen Kuvalehden podcast, jossa puhumme siitä, mitä politiikassa tapahtuu ja miksi. Tänään on perjantai 14. helmikuuta. Minä olen Ilkka Hemmilä. Tervetuloa seuraan. Vaalikevään varmoja merkkejä ovat puolueiden ohjelmien sekä ensimmäisten galluppien ilmestyminen. SDP ja kokoomus kisaavat kevään tuplavaalien voitosta, mutta millaisia eroja puolueiden väliltä löytyy? Lisäksi Politiikan viikossa pohjustetaan Saksan vaaleja. Robertin reissun ajan näitä teemoja ovat pohtimassa kanssani työkaverit Suomen Kuvalehdestä, ajankohtaisjuttujen tuottaja Annu Marjanen, tervetuloa. Moikka ja hyvää ystävänpäivää kaikille kuulijoille. Sekä pitkien juttujen tuottaja ja ulkomaiden vaaliekspertti Milka Valtanen, tervetuloa. Hei ja kiitos oikein paljon tästä hienosta ylennyksestä. Politiikan viikon tämän jakson mainostaja on Idänsuhteiden museo Nootti. Mainoksen voit kuulla jakson lopussa ja sitten asiaan. Kevään kunta- ja aluevaaleihin on aikaa tasan 2 kuukautta. Viime viikonloppuna SDP järjesti oman kampanjastarttinsa ja sitä edellisellä viikolla omat vaaliohjelmansa julkaisivat päähallituspuolueet eli kokoomus ja perussuomalaiset. Perussuomalaiset esitteli oman ohjelmansa ihan puoluetoimistolla, kun taas kokoomus lähti nostattamaan vaalihumua Tallinnan lautalle. Demarien kampanjastartti oli konferenssihotellissa puheenjohtaja Antti Lindmanin kotikulmilla Vantaalla. Joko vaalikuume nousee, kun näitä ohjelmia luette? No ei, mutta se nousee, kun kuuntelee sitä, miten innoissaan sä oot ollut kaiken tämän minglauskierroksen jälkeen, missä sä oot tuolla kentillä ravannut. Että jos kaikki suhtautuisi yhtä innokkaasti näihin vaaleihin, niin, tai edes puoleksi yhtä innokkaana, niin äänestysprosentti varmaan lähestyisi 100 tai jotain. Joo, Politiikan viikon viralliseksi porvariksikin julistettu Ilkka Hemmilä lainasi mulle siis ihan tämmöisen fyysisen painoksen kokoomuksen vaaliohjelmasta ja sitten tunnollisesti luin sitä iltalukemiseksi. Ei siitä ehkä kuume noussut, mutta uni tuli kyllä. Mä puolestaan sain Ilkalta itse asiassa Demarien vaaliohjelman. En lukenut sitä iltalukemiseksi, mutta kyllä mä siihen tutustuin. Kuitenkin myönnetään. Porvari jakelee Demarien vaaliohjelmaa. Jotain epäilyttävää tässä on. Vähintään sinipunan pohjustamista. Persujen vaaliohjelmamme muuten sitten tutustuttiin kuitenkin ihan verkosta, että sitä ei ollut fyysisesti saatavilla. Nyt etukäteen sovittiin, että otetaan tähän 3 suurinta, joita käsitellään. Mutta ehkä tässä kohtaa pitää selventää, että kävin siis itse osallistumassa tuohon Demarien kampanjastarttiin viime viikonloppuna ja sitä edeltävänä viikonloppuna kartoitin sitten kokoomuslaisten kuulumisia. Ja nyt olo on kyllä vähän sellainen, että todenteolla olisi viikonlopun tarpeessa. Mutta sitä ennen puhutaan vähän kunta- ja aluevaaleista. Voitosta siis kisaa kokoomus ja SDP, eli pääministeripuolue ja pääoppositiopuolue. SDP on johtanut galluppeja syksystä asti ja myös ensimmäistä kuntavaalikyselyä, jonka Yle julkaisi viime viikolla. Puolueen kannatus oli siinä 22% ja kokoomuksen 20,8%. Eli rinta rinnan melkein. Mennään, ei ihan. On tuossa aika selkeä ero. Kokoomuslaisten viesti tähänhän on, että tuo ei ole ero eikä mikään. Kokoomus saa etua siitä, että sillä on uskollisimmat äänestäjät ja puolue luottaa sitten kunnon kampanjoinnin tuomaan loppukiriin. Sen sijaan SDPn tukijat käy uurnilla harvemmin näissä niin sanotuissa välivaaleissa. Onko nämä välivaalit? Tämä on Jenkeistä tuleva suora rinnastus. Ilkka on taas lukenut liikaa lehtiä. Olet lukenut liikaa jenkkivaaleja koskevia juttuja. Vai onko tämä joku ilmaus, jota yleisesti käytetään? No siis se ilmaus ehkä nyt tulee siitä, että kuntavaaleissa, aluevaaleissa, eurovaaleissa on kuitenkin muita vaaleja, eli eduskuntavaaleja alhaisempi äänestysprosentti. Toki, joo. Ja sitten se pressavaalit huitelee ihan omissa lukemissaan. Mutta tämä on varmaan syy siihen, että miksi Demarien johto Ylen kuntavaalikallupissa oli merkittävästi pienempi kuin heti seuraavana päivänä julkaistussa eduskuntakyselyssä. Mutta siirrytään nyt näiden ohjelmien heiluttelusta niiden käsittelyyn, eli kun olette lukeneet, niin osaatte varmaan referoida niitä olevan loistavasti. Totta kai aivan ulkoa opeteltu ihan tätä päivää varten. Ainakin yksi keskeinen huomio näissä on se, että demareille on tulossa tämmöiset protestivaalit. Toki kun oppositiossa ollaan, puolueen slogan on "Kaiken voi tehdä reilummin". Ja kokoomuksella taas sitten on selkeästi tämmöinen pääministeripuolueen vaaliohjelma. Toki kaikkia halutaan niin kuin parantaa, mutta mitään ongelmia ei haluta alleviivata, että ikään kuin asiat on jo aika hyvin, mutta halutaan vaan vähän vieläkin parempaa. Joo, sehän oli aika varovaisia ilmaisuja siellä käytettiin. Että. Ei hirveästi mitään kritiikkiä ja sitten erityisen hauskaa on se, että kokoomus ilmoittaa, että opposition kriisipuhe sotesta riittää. Ja vielä vähän aikaa sitten tätä kriisipuhetta piti kokoomus itse, mutta sehän olikin silloin oppositiossa itse. Toki, eli roolit on
tässäkin ihan kohdallaan, kuten politiikassa kuuluu. Yleisesti huomiona se, että kuten aikaisemminkin kuntavaaliohjelmissa on nähty, niin nämä liikkuu varsin tällaisessa ikään kuin yläpilvessä. Osinhan se toki johtuu siitä, että kuntien ja hyvinvointialueiden tilanteet on aina hirveän erilaiset ja valtakunnallisten ikään kuin näkökulmien löytäminen on sitten vähän sellaista haastavampaa. Selkeitä eroja toki löytyy, kun on näin erilaisista puolueista kyse, mutta mun silmin ei kuitenkaan ehkä mitään hirveän erityisen yllättävää, että ehkä pikemminkin nämä linjaukset vastaa aika hyvin sitä politiikkaa, millä puolueet on profiloitunut valtakunnan politiikassa ylipäätään. Et esimerkkinä vaikka suhtautuminen valinnanvapauteen ja palveluiden yksityistämiseen, niin perussuomalaisten mielestä hyvinvointialueiden pitäisi hyödyntää enemmän yksityisiä palveluntuottajia. Kokoomus puhuu tästä asiasta varovaisemmin ja ympäripyöreämmin, mutta mainitsee, että hyvinvointialueilla pitäisi kuitenkin lisätä palvelusetelin käyttöä. Ja demarit taas arvostelee tietysti hallitusta siitä, että se syytää satoja miljoonia yksityiseen terveysbisnekseen, kun rahat pitäisi käyttää julkisen terveydenhuollon vahvistamiseen. Myös kouluihin liittyy pari tämmöistä raikkaan konkreettista avausta. Demarit ehdottaa, että yläkouluissa koulupäivät alkaisi aikaisintaan 9:00. Ja se ehkä niin kuin vaikuttaa vähän silleen jotenkin triviaalilta, mutta oikeastaan tämä idea on jotenkin ihan järkevä siinä mielessä, että tiedetään, että murrosikä myöhäistää melatoniinin tuotantoa muutamalla tunnilla, minkä vuoksi teinit on jatkuvassa jetlagissa ja siksi nämä aamuherätykset on niin vaikeita. Tämä on todellakin ainakin meillä kotona huomattu ja siksi mä erittäin lämpimästi kannatan tätä ehdotusta. Tosin kun mä tästä meillä kotona otin puheeksi, niin teiniltä tuli heti vähän epäluuloinen huomio siitä, että tarkoittaako se siis sitä, että ne sitten koulupäivät iltapäivästä pitenisi tunnilla, että onko tähän joku koira haudattuna kenties tähän ehdotukseen? Ja te ette selkeästikään usko, että teinit ei käyttäisi sitä tekosyynä valvoa entistä pidempään, koska itse ainakin tekisi välittömästi niin. Näin voisi hyvin käydä toki. Joo, kokoomus sitten taas kouluihin ehdottaa tämmöistä lukutaitotavoitetta, jolla siis mitattaisi sitä, että miten oppilas pärjää. Jos ei yllä tähän lukutaitotavoitteeseen, niin sitten on oltava mahdollisuus kerrata se luokan oppimäärä ilman huonon oppilaan leimaa. Ja sieltä löytyy myös tämmöinen maailman kokoomuslaisen lause: koulun tavoite ei ole tasapäistäminen, vaan valmiuksien antaminen. Aivan. Perussuomalaiset puolestaan kannattaa tarkkailuluokkien palauttamista ja sitä, että päiväkodeissakin pitäisi harkita erilaisia tasoryhmiä, eli heikommin pärjäävät sitten omiin ryhmiinsä. Tätä eroja sitten löytyy toki muissakin asioissa, kuten perinteisesti suhtautumisessa taloudenpitoon. Kokoomus painottaa tällaista ikään kuin järkevää taloudenhoitoa. Se näkyy heidän visuaalisessa ilmeessä. He on sinne tuonut erilaisia kuvatehosteita. Siellä on muun muassa aivot ja laskin, joka tietysti kertoo siitä, että heillä on matikka kuntatalous hallussa. Ja koira, jonka alla lukee, että vaikea tätä mennä haukkumaankaan. Niin, kyllä, eli tämmöistä kivaa pikkunokkeluutta. Perussuomalaiset tietysti tällä samalla talouspolitiikan tiukalla linjalla, mutta että omalla kierteellään, että siellä he puhuvat populistisesti pullasorossa sektoreista ja niin edelleen. Ja demarit sitten kannattaa tätä kautta linjan tätä reiluusteemaa ja sitä, että konkreettisesti se näkyy esimerkiksi siinä, että hyvinvointialueille heidän mielestään pitäisi antaa lisää aikaa alijäämien kattamiseen. Kaikennäköistä siis löytyy, mikä johtaa myös vaalien perinteiseen päänsärkyyn, eli siihen, että puhutaanko oikeista asioista ja mistä saa puhua. Ja kysymys alijäämien kattamisesta, eli siitä, kuinka nopeasti hyvinvointialueiden pitäisi laittaa taloutensa tasapainoon, on yksi tällainen esimerkki. Että sehän on puhtaasti valtiovallan, eli hallituksen käsissä oleva asia. Ja muutenkin, vaikka kunnat vastaa koulujen toiminnasta ja hyvinvointialueet vastaa terveydenhuollosta, niin kyllähän valtiovalta vaikuttaa näihin asioihin aivan valtavasti omilla linjauksillaan. Toinen tähän viittaava asia on tuolla demareiden vaaliohjelmassa oleva linjaus 2 viikon hoitotakuusta. Äkkiseltä se tuntuu kuuluvan enemmän eduskuntavaaliohjelmaan. Niin, siinähän on siis kyse siitä, että Orpon hallitus poisti aiemmin laissa olleen linjauksen, jonka mukaan terveydenhuollossa pitäisi päästä kiireettömään hoitoon 2 viikossa ja nosti ton kyseisen ajan peräti 3 kuukauteen. Tälle laskettiin perusteluksi se, että siitä tulee säästöä 132 miljoonaa euroa. No, SDP lupaa nyt säilyttää tuon 2 viikon hoitotakuun, mutta miten se tapahtuu, kun nyt ei käydä eduskuntavaaleja?
Tämä asia ihmetytti myös tuolla Demarien kampanjastartissa ja puoluesihteeri Mikkel Näkkäläjärvi selitti asiaa toimittajille näin. Kaikilla Suomen hyvinvointialueilla on nyt tällä vaalikaudella SDPn edustajat toimineet sen puolesta, että se 2 viikon hoitotakuu pysyisi siitä huolimatta, että Orpon-Purran hallitus on romuttanut sen 3 kuukauteen. Siitä on äänestetty myös eri hyvinvointialueilla. Osassa se on edennyt maaliin asti, osassa ei olla saatu muutoksia, osassa asia on vielä kesken, mutta siitä on ihan varma, että tämä tulee olemaan iso yhteiskunnallinen kysymys myös tulevalla kaudella hyvinvointialueilla. Eli puoluesihteeri linjaa, että tämä olisi niitä asioita, joissa hyvinvointialueella ihan oikeasti olisi sitä paljon puhuttua päätösvaltaa. Tietenkin tämä sopii Demarien protestivaalihenkeen, kuten Milka aiemmin viittasi. Nyt ne demarit kannattaakin sitten paikallista sopimista. Kerrankin. Niin, hallitukset tätä päätöstä pidentää hoitotakuutta, niin sitähän kritisoi tuoreeltaan myös hyvinvointialueiden johtajat juuri siksi, että jos se hoitoon pääsy viivästyy, niin sitten kulut pääsee helposti myöhemmässä vaiheessa kasvamaan. Mutta mä oon törmännyt tähän samaan ajatteluun muidenkin, varsinkin oppositiopuolueiden kampanjoinnissa tai keskusteluissa. Vihreältä mä olen ainakin Helsingissä kuullut tällaisia ajatuksia, että kaupunki voi ikään kuin kumota hallituksen päätöksiä paikallisesti tai toimia jotenkin niitä vastaan. Esimerkkinä tästä on mainittu vaikkapa se, että kaupunki voi jatkaa terveydenhuollon tarjoamista paperittomille aiemmalla tasolla, vaikka hallitus on poistanut sitä koskevan valtakunnallisen velvoitteen. Suomessahan kunnilla on perinteisesti ollut tosi vahva itsemääräämisoikeus ja myös niin kuin ymmärrys siitä omasta itsemääräämisoikeudestaan ja siksi munkin sydäntä jotenkin lämmittää aina tämmöinen kuntakapinointi, varsinkin jos se niin kuin tähtää siihen, että kunta sitten tuottaa näille asukkaille vähän parempaa palvelua kuin valtio ehkä haluaisi luvata. Ohjelmissa puolueiden välillä löytyy muuten eroja joskus senkin perusteella, mitä siellä ei mainita. Kokoomus kyllä puhui tässä omassa vaaliohjelmassaan toisaalta jengiytymiskehityksen ehkäisystä ja toisaalta hoitajien riittävästä kielitaidosta, mutta jostain kumman syystä koko ohjelmassa ei kertaakaan mainita sanaa maahanmuutto tai maahanmuuttaja. Ehkä se on heille heidän varovaisen ohjelmaan liian tulenarka termi. No se on mun mielestäni aika hyvä tiivistelmä siitä, että kokoomuksen ohjelma liikkuu monin paikoin aika yläpilvessä. Että toivotaan kaikkea kivaa kaikille, mutta ei mennä nyt liian syvälle siihen, että mitä asiat tarkoittaa käytännössä tai miten ne konkreettisesti sitten toteutetaan. Sen sijaan perussuomalaisille maahanmuutto on ihan avoimesti tärkeä asia, joten termi löytyy heidän ohjelmastaan eri muodoissa 35 kertaa. Joo, demareiden ohjelmassa maahanmuutto mainitaan muistaakseni 8 kertaa, että sinne puhutaan muun muassa maahanmuuttajien kotouttamisen tärkeydestä ja niin edelleen, mutta ei ollenkaan tällä näin usein tai näin joka käänteessä kuin mitä perussuomalaisten ohjelmassa. Mutta mä panin muuten merkille, että demarien ohjelma on käännetty 13 eri kielelle. Että siellä on mukana somali, soraani, persia, arabia, koltta, saame, selko, suomi niin edelleen. Niin, ja puhumattakaan Virosta, Ukrainasta ja tietenkin Englannista. Tässä saattaa näkyä se, että kuntavaaleissahan ei tarvitse olla Suomen kansalainen, jotta voi äänestää. Kyllä. Eli puolueiden kannattaa kosiskella myös muita kuntien vakituisia asukkaita. Ja vaikka heidän keskuudessaan olisi matalampi äänestysprosentti, niin sieltä voi kuitenkin tulla jotain ratkaisevia lisääniä. Tällaisia samanlaisia käännöksiä ei muuten löytynyt kokoomukseen ja tietenkään perussuomalaisten ohjelmien kohdalla, että kokoomuksella taisi olla ihan perus Englanti, Ruotsi, Suomi. Saa nähdä, muuttuukohan toi, koska kokoomuksella oli eduskuntavaaleissa kyllä ihan kunnon kattaus. Okei, siellä oli joo. muistaakseni saamea ja somalia ja kaikkea mahdollista. Joo, ja voi olla, että mä en sitten vaan katsonut heidän verkkosivujen riittävän syvällisesti. Veikkaukset pystyy, milloin nähdään perussuomalaisten kuntavaaliohjelma arabiaksi. Sitä odotellessa. Ehkä tässä näkyy vähän niin kuin sekin, että maahanmuuttopolitiikka ei sinänsä ole kuntien vastuulla, mutta sitten kotouttamispolitiikka toisaalta on. Mutta kun te olette nyt opiskellut ulkoa nämä kaikki puolueiden vaaliohjelmat, niin näyttääkö teistäkin siltä, että niin kuin perussuomalaisilla on ylipäätään eniten ehdotuksia? Joo, ilmiselvästi panin tämän merkille ja mä luulen, että se johtuu osin siitä, että he yrittää kaikin keinoin aktivoida omia äänestäjiä, jotka perinteisesti jäävät näissä vaaleissa kotiin. Ja sitten lopputuloksena siellä on nostettu esiin erilaisia iskulauseita, kuten se, että emme voi luopua perinteistämme vain, koska joukossamme on ihmisiä, jotka ovat liian tyhmiä ymmärtääkseen näkemänsä. Eli näillä varmaan sitten saadaan ihmisiä heräteltyjä urnille. Mutta jo on siellä toki, niin kuin tuossa mainittiin, niin jotain konkreettisempiakin yrityksiä, kuten että suomalaiset hoitajat pitäisi saada erilaisilla kannustimilla houkuteltua maailmalta takaisin Suomeen ja niin edelleen.
Viime aluevaaleissahan perussuomalaiset kampanjoi osittain bensan hinnalla ja ehkä se oli enemmän semmoinen koeponnistus sitten seuraaviin eduskuntavaaleihin ja vähän samaa saattaa olla joissain asioissa ilmassa nytkin. Mitä sitten, jos nyt kunnassa valta vaihtuu, niin miten se käytännössä vaikuttaa sen kaupungin tai kunnan kehittämiseen ja johtamiseen? Jos vaikka niin kuin pääpuolueeksi nyt nousisi demarien tilalle kokoomus tai toisinpäin? No noilla nimenomaan sillä esimerkillä, jos menee, niin monissa paikoissa voi olla, että se ei vaikuta kauheasti mitenkään. Että tietyllä tavalla yhteistyö jatkuu. Esimerkkinä nyt vaikka niin Tampere, jossa on SDP ja kokoomus ollut viime vuosina tosi tiukasti kisannut siitä, että kumpi on se suurempi puolue. Ja se on niin kuin voinut ratketa ihan 10 äänillä. Ja siitä huolimatta kaupungista nyt tunnetaan tämmöinen termi kuin aseveliakseli, eli siellä nyt osataan tehdä tätä niin kuin näiden kahden puolueen välistä yhteistyötä ja on tehty pitkään ja kehitetty sillä kaupunkia. Muutenkin kun juttelee kansanedustajien kanssa, jotka on aiemmin toiminut vaikka pitkään kuntapolitiikassa, niin monet heistä korostaa, että valtuustoissa puolue tekee hyvinkin käytännönläheistä yhteistyötä eri asioissa, hyvinkin erilaiset puolueet siis yhdessä, mutta Arkadianmäellä jaot on paljon repivämpiä. Ja tässä näkyy semmoinen, että kunnissa ei ole tällaista samankaltaista hallitus-oppositioasetelmaa, mitä löytyy sitten eduskunnasta. Miksi ei voi koko maata hallita kuin kuntaa? Ei tarvitsisi riidellä koko ajan. Voisi tehdä niitä käytännöllisiä päätöksiä. Mutta sitten saman aikaan onhan myös näissä kunnan valtuustoissa puoluepoliittisia kiistoja ja varmasti myös repiviäkin keskusteluita. Et konkreettinen kysymys voi olla vaikka se, että minkä verran kunnassa halutaan tarjota yksityistä varhaiskasvatusta vai halutaanko se pitää kunnallisena. Et esimerkiksi Helsingissähän muutama vuosi sitten päätettiin, että varhaiskasvatuksessa ei oteta käyttöön palveluseteliä. Ja tuolloin isoista poliittisista ryhmistä kaikki muut paitsi kokoomus vastusti palvelusetelin käyttöönottoa, koska sen katsottiin suosivan liikaa suuria ketjuja. Niin ja ehkä ei siellä aluevaltuustoissakaan aina ole ollut niin hirveän sopuisaa, vaikka niissä nyt ei edes käytetä mitään oikeaa valtaa. Niin, näin mä oon myös ymmärtänyt, että ei ne ihan sopuisia kokouksia ole olleet. Mutta ehkä tässä palataan lopulta siihen, että kuntavaaleista on kuitenkin tavallaan vaikea puhua näin valtakunnallisella tasolla, kun Suomessa on 300 kuntaa ja sitten on 21 hyvinvointialuetta ja kaikilla on vähän se omat tilanteensa, että mikä on minkäkin kokoisessa kunnassa ja minkäkin kokoisessa hyvinvointialueella nyt tärkeää ja ajankohtaista. Niin se on totta, mutta yleisesti ottaen mä oon silti jotenkin on vähän kyllästynyt siihen toistuvaan valitukseen, mitä me toimittajat ja minä itsekin olen harrastanut, että nämä vaalit ei kiinnosta äänestäjiä, että on hankala löytää toimivia näkökulmia, kun kuntien ja hyvinvointialueiden tilanteet on niin hirveän erilaisia, eikä aluevaltuustot edes päätä itsenäisesti oikein mistään ja on tämmöisiä kumileimasimia ja niin edelleen. Ja että vaalitenteissä ja vaalikoneissa kysytään kysymyksiä, jotka ei kuulu ehdokkaiden toimivaltaan. Mutta että eikö pikemminkin ole niin, että meidän pitääkin puhua vaalien alla siitä isosta kuvasta, eli miltä hyvinvointialueiden taloustilanne näyttää ja sitten mitä se tarkoittaa kuntien taloudelle, kun sote-palvelut ei enää olekaan niiden vastuulla. Ja lapsiperheiden palveluista on tullut niiden tärkein tehtävä ja myös ylivoimaisesti isoin menoerä. Et kyllä mulla ainakin äänestäjänä kiinnostaa, mitä ehdokkaat vastaa vaikka siihen, että pitäisikö hyvinvointialueiden saada lisää aikaa säästöjen toteuttamiseen, vaikka aluevaltuutetut ei niistä päätäkään. Että kai me voidaan olettaa, että äänestäjät osaa sitten itse tutkia oman kunnan ehdokaslistoja ja niitä paikallisia kysymyksiä, kun ensin tulee ylipäätään tietoiseksi, että meillä on jotkut muutkin vaalit kuin Yhdysvaltain pressan vaalit. Ja ihan täällä koti-Suomessakin. Tässä nyt on paljon Yhdysvaltoihin viitattu, mutta muista vaaleista puheen ollen meidän pitää varmaan siirtyä eteenpäin. Ennen Suomea uurnille päästään Saksassa. Euroopan suurin talous ja EUn väkirikkain maa äänestää liittopäivävaaleissa ensi viikon sunnuntaina. Riitasa liikennevalohallitus eli demareiden, liberaalien ja vihreiden liitto kaatui viime vuoden lopulla. Vaaliasetelmia pohjustaa SK:n nohevan Eurooppa-avustajan Topi Jukan artikkeli Viikon lehdessä. Mutta mikä tulos sieltä nyt oikeastaan on tulossa ja miksi Suomessa pitää olla kiinnostuneita Saksan vaaleista? Nythän kannatusmittauksia johtaa kirkkaasti tämmöinen keskusta-oikeistolainen kristillisdemokraattipuolue ja vaikuttaa aika selvältä, että Saksan seuraavaksi liittokansleriksi nousee puolueen johtaja Friedrich Merz. Ja sitten se, mikä näissä vaaleissa meitä oikeasti kiinnostaa, on Gallupien kakkosia, koska nyt toiseksi suurimmaksi puolueeksi on nousemassa tämmöinen osin äärioikeistolaiseksi määritelty vaihtoehto Saksalle puolue eli AfD. Ja nykyinen pääministeripuolue sitten eli SPD on vasta kolmantena
Ja nyt hyvin lyhyellä vaalimatematiikalla niin lasken, että aika hankala vaalitulos on siis tiedossa. Ja kyllä siitä pitäisi meilläkin olla vähintäänkin kiinnostunut, ellei jopa vähän huolestunut. Saksa on meillä monessa mielessä paljon selkeämpi verrokkimaa kuin Yhdysvallat, mutta silti me tosiaan seurataan jenkkivaalien kohdalla isolla volyymilla, joka on rasahdusta, ja Saksa taas tuntuu jäävän vähän liian vähäiseen rooliin. Et toki meillä on ollut viime päivinä ja viime aikoinakin, viime viikkoina, niin hyvää Saksa-vaaliseurantaa, mutta että se tuntuu hukkuvan tämän Yhdysvallat-uutisoinnin alle. Niin, ja myös tapahtuu aika paljon asioita, että vaikka olisi sitä mieltä, että Yhdysvaltoja seurataan liikaa, niin tällä hetkellä Yhdysvallat on myös tilanteessa, missä sieltä tulee uutisoitavaa aika paljon, vaikka sitä volyymia haluaisi kuinka paljon pienentää. Mutta meillä on itse asiassa tämän viikon lehdessä myös toimittaja Anna-Leena Laurenin näkökulmakirjoitus, ja hän käsittelee tätä samaa tematiikkaa, mistä oli puhetta. Lauren on siis entinen Moskovan ja Ukrainan kirjeenvaihtaja, ja hän on nyt aloittanut Berliinin kirjeenvaihtajana. Ja hän kirjoittaa, että kun hän on saapunut tuonne maahan, niin hänen tietämättömyytensä Saksasta oli paljon suurempi kuin ikinä olisi voinut kuvitella. Joo, tämä oli hyvä kirjoitus. Mä luin ehkä sitä enemmän siitä näkökulmasta, että ylipäätään kun sä muutat toiseen maahan, niin se oma tietämättömyys sen arjesta paljastuu. Että ulkoapäin on aina helppo analysoida, mutta että ymmärrys lisääntyy ja silmät avautuu vasta sitten, kun sinne muuttaa. Niin, ja ehkä me ollaan koko maanosassa suhtauduttu Saksaan jonkin sortin itsestäänselvyytenä. Sitä on pidetty Euroopan talouden moottorina, ja nyt mielikuvaa pitää päivittää, kun Saksa onkin aika pahoissa vaikeuksissa. Ja aivan varmasti tämän Saksan suhteen osuudessa näkyy kyllä Yhdysvaltain kulttuurihegemonia sekä englannin kielen asema Suomessa. Toki. Mutta mitä Saksan vaaleihin nyt tulee, niin sen pääaiheena vaikuttaa olevan maahanmuutto, ja elefanttina olohuoneessa tosiaan tämä AfD. Tähän mennessä muut puolueet on eristäneet AfDn päätöksenteosta valtakunnan politiikassa. Siellä tunnetaan tällainen termi kuin Brandmauer, eli palomuuri. Mutta nyt viime aikoina on puhuttu siitä, että pitääkö tämä palomuuri sittenkään? Kyllä. Ja tämä palomuuri tosiaan on kiinnostava kysymys, koska sitä on suomalaisesta näkökulmasta vähän vaikea ymmärtää, että meillä ja monessa muussakin Euroopan maissa laitaoikeistoa on viime vuosina otettu hallitusyhteistyöhön tai vähintään tukipuolueeksi mukaan, ja osin siinä on tietysti taustalla ajatus siitä, että eristäminen voi vaan kasvattaa sen puolueen suosiota, kun taas sitten hallitusvastuu voi maltillistaa sitä. Mutta Saksassa lähtökohta on eri, koska siellä natsit polki demokratian jalkoihinsa, ja isoin uhka siis siellä on tullut maan sisältä, kun taas meillä Suomessa isoin uhka on tullut ulkoa, eli Venäjältä. Niin, tämä AfD:stä käytetty määritelmä, tämmöinen aika kankea ilmaus, osin äärioikeistolainen, tulee siis Saksan omalta tiedustelupalvelulta. Niin, siellä se on arvioinut, että puolueessa on myös tällaisia niin kutsuttuja kumouksellisia toimijoita, jotka pyrkii kaatamaan sen nykyisen demokraattisen järjestelmän. Saksassa nyt näkyy vähän niin kuin sama ilmiö kuin suunnilleen kaikissa muissa Euroopan maissa on näkynyt jo aiemmin, että niin kuin vanhat puolueet alkaa omaksua näiden niin kuin radikaalien ja populististen oikeistopuolueiden teemoja ja agendaa, just tiukkaa maahanmuuttopolitiikkaa, ja niin kuin tällä tavalla kaikissa muissakin maissa populistipuolueet on kasvattanut omaa vaikutusvaltaansa myös silloin, kun ne on niin kuin suljettu sinne palomuurin taakse. Toisaalta sitten niitä on otettu mukaan enenevissä väärin myös niin kuin hallitusyhteistyöhön, ja sitten ne ovat kasvattaneet valtaansa myös sitä kautta, että Kyllä. aika vaikealta näyttää niin kuin vanhoille puolueille alkaa tässä kohtaa aina patoamaan. Niin, Saksassahan kristillisdemokraatit ovat viime aikoina, mutta samaan aikaan myös Scholzin hallitus niin ajaneet kiristyksiä maahanmuuttopolitiikkaan. Eli käytännössä esimerkiksi rajatarkastusten jatkamista ja mahdollisuutta käännyttää näitä maahanpyrkijöitä, vaikka he olisivat hakenut turvapaikkaa. Mertzhän toi näitä koskevan esityksen liittopäiville ja sai sen hyväksyttyä AfDn tuella, ja tästä nousi sitten ihan hirveä haloo, koska Merzin katsottiin avanneen oven yhteistyölle AfDn kanssa ja siten murtaneen sen palomuurin, tai ainakin osissa arvioissa oli tällä tavalla tulkittu. Ja Merz itse kiisti tämän ja toisti, että puolue ei suostu saman hallituksen edelleenkään AfDn kanssa. Tämä oli siis niin suuri skandaali Saksassa, että jopa itse Angela Merkel raotti sarkofagiaa ja sieltä torui tätä Merziä, joka on siis kuitenkin hänen oman puolueensa nykyinen johtaja. Ja tähän asti eläkkeelle siirtynyt Merkel on tiukasti pysynyt hiljaa politiikasta. Tämä oli todellakin asia. Joo, ja sitten tuli isot mielenosoitukset tätä Merzin toimintaa vastaan. Kun muuten katsoo kaikkea tätä myllerrystä, mitä Saksassa on viime vuosina nähty, niin on kaiken kaikkiaan siis äimistyttävää, kuinka nopeasti Merkelin poliittinen perintö on purkautunut.
hän oli kuitenkin 15 vuotta Euroopan varmaan de facto johtaja, ja heti hänen väistymisensä jälkeen kaikki pilvilinjat vaan tuntuu romahtaneen. Että Venäjä-politiikka on osoittautunut virheeksi, talous sakkaa, seuraaja Merz haluaa ennemminkin sulkea rajat turvapaikanhakijoilta, kun toivottaa heidät tervetulleeksi. Että koko maahan tuntuu olevan jonkin sortin käymistilassa ja suunta hukassa. Mutta ylipäätään, jos puhutaan näistä vaaleista, niin näähän on ollut ikään kuin aika suoraan AFDn pelikirjasta, kuten eräs tutkija arvioi tuossa tämän viikon SK:ssa julkaistussa jutussa. Ja se johtuu siitä, että Saksassa on nähty viime vuoden aikana useita raakoja väkivallantekoja, joiden tekijöinä tai epäiltyinä on turvapaikanhakijataustaisia ihmisiä, jolloin AFDn ulkomaalaisvastainen retoriikka puree entistä paremmin. Saksahan oli keskeinen kohdemaa tuossa 10 vuotta sitten turvapaikkakriisin aikaan Lähi-idästä tulleille, eli siellä tämä maahanmuuttokysymys pyörii vielä eri mittakaavassa kuin Suomessa. Ja nyt näyttää siltä, että jos gallupit realisoituu, niin AFD voi hyvinkin tuplata kannatuksensa. Ja mitä isompi poppo sit halutaan rajata pois päätöksenteosta, niin tietenkin sitä vaikeampaa enemmistöhallituksen muodostaminen on. Ja tietenkin, jos AFDstä nyt tulee isoin oppositiopuolue, niin kyllähän siellä parlamentissa saa näkyvämmän aseman. Kyllä, ja valiokuntapaikoissa ja muuta, että varmasti tulee olemaan keskeinen tekijä riippumatta siitä, että saako ne hallitusvaltaa, ja tällä tietoa eivät tule saamaan. Mutta paljon on kuitenkin muuttunut vielä, siis niin kuin Angela Merkelinkin vuosina Saksan vaaleissa isoin puolue saattoi haalia yli 40% äänistä. Nyt tämä kristillisdemokraattien Gallup-kannatus on siinä 30% tietämillä, jolloin mikään yksittäinen pikkupuolue ei enää riitä sille hallituskumppaniksi. Ja tämä oli se sama syy, miksi Scholz 4 vuotta sitten kasasi tämän niin sanotun liikennevalohallituksen, jolla ne muodostettiin ensimmäistä kertaa Saksan historiassa. Ehkä just niin kuin tämän asetelman takia on ollut niin mielenkiintoista seurata tätä, kun varsinkin niin kuin demarit ja kristillisdemarit on aivan tukkanuottasilla. Scholz ja Merz dissaa toisiaan kilpaa siellä. Sävy, jota on siis tosi vaikea kuvitella esimerkiksi suomalaiseen poliittiseen keskusteluun. Siellä on tämmöisiä heittoja, että miten kukaan voi olla noin tyhmä. Ja sitten vaalien jälkeen kuitenkin pitäisi pystyä tekemään yhteistyötä. Ja se näyttää tietenkin silleen hankalalta, että jos SPD:n tai CDUn eli kristillisten kannatus ei riitä niin kuin 2 puolueen hallitukseen. Ja tuossa Topi Jugan jutussa Saksan ulkopoliittisen instituutin tutkija Josef Janning sanoo, että tämän Merzin pahin painainen on, että demarit ja vihreät menestyy niin huonosti, että ei pysty muodostamaan yhteistä hallitusta edes niiden kanssa. Niin edes, vaikka molemmat tulisi mukaan. Niin. Kyllä. Mutta tätä ennakointia vaikeuttaa kuitenkin Saksassa käytössä oleva 5% äänikynnys, jonka alle jääneille puolueille ei lähtökohtaisesti ole asiaa valtiopäiville. Muut puolueet voisikin saada lisäpaikkoja, joita niiden kannatuksesta ei voi nyt näin etukäteen laskea, mikä sitten voi helpottaa vaalivoittajaa, kun se koittaa rakentaa omaa koalitiotaan. Ja tämän äänikynnyksen kanssa kamppailee tällä hetkellä peräti 3 puoluetta. Niistä yksi on tämmöinen uusi vasemmistopuolue Bündnis Sarah Wagenknecht, eli BSV. Joka on siis irronnut tästä Die Linke-puolueesta. Eli vasemmistopuolueesta. Kyllä. Kyllä. Ja tämä BSV menestyi hyvin viime syksynä Itä-Saksan osavaltiovaaleissa, mutta sen kannatus on suurinta juuri siellä, joten on vähän epäselvää, että riittääkö sen kannatus valtakunnallisesti. Ja BSV kisaa paitsi sen Die Linken kanssa, niin sitten AFDn kanssa osittain samoista äänestäjistä. Molemmilla on semmoinen konservatiivi linja, toinen tulee enemmän sitten vaan vasemmalta ja toinen oikealta. Mutta sitten tämä niin Wagenknecht on laittanut tosiaan Die Linken niin myös vaikeuksiin. Kyllä, aikaisemminhan se on ollut selkeästi yli sen äänikynnyksen, mutta että nyt ne molemmat kamppailee siinä äänikynnyksen tuntumassa. Niin, ja nykyluvulla sitten vielä tämä Scholzin hallituksen osallistunut liberaalipuolue, eli FDP, on myös vaikeuksissa. Ja kaikki tämä vaikuttaa siihen, että kuinka sirpaleinen parlamentista tulee ja kuinka helppoa sen hallituksen kasaaminen sen lopulta on. Mutta jos kristillisdemokraatit nyt voittaisi, niin mikä on sen vaikutus sitten paitsi Saksaan, niin myös Eurooppaan? Niin, Merziin kohdistuu nyt tosi isot odotukset, koska Scholz ei onnistunut nousemaan Merkelin kaltaiseksi Euroopan johtajaksi, vaan häntä syytettiin päättämättömyydestä ja varovaisuudesta. Ja Merz on luvannut palauttaa Saksan johtoroolin Euroopassa ja korjata välit Ranskaan ja puhunut tällaisista pragmaattisista suhteista Trumpin hallintoon ja myös Ukrainan tuen jatkamisesta, että AfDhän on vaatinut Ukrainan aseavun lopettamista ja Scholzkin on suhtautunut hyvin varauksellisesti siihen, että Saksa tukee Ukrainaa liian järeillä aseilla. Että Merzin johdolla Saksa todennäköisesti ottaisi sitten myös aiempaa
enemmän vastuuta omasta puolustuksestaan. Tämä on tämmöinen klassinen mantra, jota on viime aikoina paljon hoettu, mutta että varmaan on viitteitä siitä, että tässä mentäisiin enemmän sanoista tekoihin sitten Merzin kaudella. Mutta se on vaikea katsoa, että kuinka kauan siinä sitten tulisi kestämään. Tähän liittyen Merz on tainnut myös sanoa, että hän haluaa lämmittää välejä myös Puolan kanssa. Kyllä. Joka on siis halunnut profiloitua uutena sotilasmahtina Euroopassa ja sitten myös Donald Tuskin hallinnon aikana myös palata EU-pöytiin. Eli siinä voisi olla mielenkiintoinen akseli, jos Saksa saa yhteistyön toimimaan sekä Ranskan että Puolan kanssa. Kyllä. No toki kristillisdemokraattien tavoitteet on niin kuin yksi asia, mutta sitten jos nyt niin kuin osin äärioikeistolainen AfD nousee toiseksi suurimmaksi puolueeksi ja sitten ehkä vielä niin kuin toi Wagenknechtin populisti vasemmisto pitää kannatuksensa, niin onhan se niin kuin jonkinlainen signaali sitten siitä, ettei niin kuin EU-yhteistyöllä tai Venäjän pakotteilla tai Ukrainan tukemisella ole ehkä ihan täydellistä kansantukea. Kyllä, ja mä oon ymmärtänyt, että Merzkin on tässä niin kuin ikään kuin vaalien alla ei ole enää niin yhtä voimakkain sanankääntein puhunut Ukraina-tuen vahvistamisesta kuin aikaisemmin sen takia, koska tietää, että sillä ei välttämättä vaaleja voiteta sillä argumentaatiolla. Saksassa niin kuin sekä äärioikeisto että äärivasemmisto haluaa lakkauttaa sen tuen. Ja sitten tähän toki liittyy vielä niin kuin se, että Saksa on niin kuin rakentanut esimerkiksi energiasysteeminsä maakaasun, eli siis Venäjän varaan. Ja siinä on ollut taustalla tällainen ehkä kaunis ajatus, että muutos tapahtuu kaupankäynnin kautta, eli Venäjästä tulee kiltti, kun sille annetaan rahaa. Wandel durch Handel. Kyllä. Ja genau. Ja tämä ajattelu on läpäissyt koko saksalaista yhteiskuntaa Willy Brandtista, joka oli siis demari saakka, mutta se jatkui ihan Merkelin kauden loppuun. Ja sitten, toki ei ole koskenut pelkästään Saksaa, vaan niin sitä on ollut länsimaailmassa yleisemminkin tätä ajattelua. Ja tokihan, koska Saksa on ollut suuri niin kuin talousmahti ja poliittinen mahti, niin se on ehkä niin kuin itse sitä levittänyt meihin muihinkin. Ja sitten Saksan talous ei myöskään voi hirveän hyvin tällä hetkellä, että voi olla, että niin kuin senkin vuoksi kansa ehkä haluaisi pihistellä nyt eikä jakaa rahaa ja sotilaallisen tukea. Tuosta Saksan-Venäjä-suhteesta vielä, että se on mielestäni palomuurin ohella toinen asia, mitä suomalaisittain on jotenkin vaikea ymmärtää. Että etenkin Itä-Saksassa on paljon venäjämielisyyttä, joka kumpuaa osin tyytymättömyydestä nykyoloihin ja haikailusta siihen DDR:n aikaan, jolloin ikään kuin asiat olisi olleet paremmin. Ja että Venäjä nähdään sellaisena niin kuin vastavoimana lännelle ja Yhdysvalloille, johon suhtaudutaan hyvin kriittisesti siellä. Että isoista puolueista SPD:ssä, demareissa on perinteisesti ollut Venäjän ymmärtäjiä, mutta että kyllä sillä myös jotkut kristillisdemokraattien poliitikot on esittänyt näkemyksiä siitä, että saksalaiset olisivat jotenkin historiallisesti velkaa venäläisille, koska nämä vapautti heidät natsihallinnon ikeestä. Tämä Saksan natsitrauma on oikeasti jotenkin yllättävän merkittävä asia edelleen. Ja se selittää myös sitten sitä, että ei maalla ole edelleenkään niin kuin järkevää armeijaa tai myöskään oikeastaan halua niin kuin synnyttää sellaista, vaikka Euroopassa on nyt sota ja Yhdysvallat alkaa olla niin kuin näkyvästi kyllästynyt siihen, että he vastaavat niin kuin Euroopan puolustamisesta. Tuosta natsitraumasta puheen ollen vielä pitää varmaan mainita Elon Musk, joka on sekaantunut innokkaasti Saksan vaalikamppailuun ja tukenut avoimesti AfDtä ja sanonut, että Saksassa keskitytään liikaa menneisyyden synteihin ja tämähän on se AfDnkin viesti ollut. Toki Muskin on ulkoapäin sitä helppo neuvoa, että miten omaan historiaan pitäisi suhtautua. Mutta samaan aikaan on varmaan myös niin, että natsihistorian vuoksi kaikki laitaoikeisto leimataan Saksassa herkästi demokratian vastaiseksi, vaikka sielläkin on eri toimijoissa. Ja myös AfDn sisällä on asteeroja siinä, että miten kumouksellisia he ovat. Yleisesti jotenkin tuntuu, että toi natsikortti niin kuin lähinnä toimii keskustelun tappajana usein, että myös Trumphan on nimittänyt vihollisiaan fasisteiksi. Että näihin leimakirveisiin juuttumisen sijaan niin pitäisi pikemminkin katsoa sitä, että miltä maailma näyttää näiden poliitikkojen kannattajien silmin. Että Saksassahan AfD tosiaan on ratsastanut pitkään sillä tyytymättömyydellä, joka liittyy perinteisten puolueiden harjoittamaan politiikkaan, oli se sitten koronatoimissa tai maahanmuutossa, ja sitten itä-saksalaisten kokemaan tämmöiseen eriarvoiseen asemaan ja siihen, että ikään kuin
esimerkiksi palkat siellä on selkeästi heikommat kuin lännessä ja työttömyys on korkeampaa ja niin edelleen. Ollaan tyytymättömiä siihen, että just miten se maiden uudelleenyhdistyminen on hoidettu. Ja sehän on näkynyt siinä AfD:n kannatuksessa, mikä nimenomaan tulee sieltä idästä päin. Kyllä, just näin. Politiikan viikko-podcastissa me pohdimme joka viikko, onko jokin politiikan lausunto, huudahdus tai otsikko jyvä vai akana. Näitä voi meille myös ehdottaa vaikkapa sähköpostilla osoitteeseen politiikanviikko@otava.fi. Suomen lukiossa viitettiin viime viikolla penkinpainajaisia eli penkkareita, eli abit siirtyvät lukulomalle kevään YÖ-kirjoituksia varten. Tätä varten pukeudutaan hassusti, ajellaan rekalavalla ympäri pitäjää ja viskotaan karkkia kaduille, mites muutenkaan. Mutta rekkojen kyllissä on tietenkin erilaisia hupilakanoita ja tänä vuonna Suomen valtiovarainministeri päätti noteerata niistä yhden. Helsingin uuden yhteiskoulun rekan kyljessä riimiteltiin seuraavasti: ei riemulla rajaa, kun Purran leikkaukset Mäkkärin kassalle ajaa. Onko tämä lakana? Mielestänne jyvä vai akana? Sä valitsit tämän vaan riimin takia, myönnä. Tällähän on selvää poliittista merkitystä, kun valtiovarainministerikin sitä kommentoi. Joo, ja nimenomaan siksi me varmaan itsekin tässä asiasta puhutaan politiikan viikossa, koska sillä se nousi otsikoihin, kun Purra tosiaan itse tätä kommentoi happamasti ja ihmetteli, että onko nykyiset apit niin työtä vieroksuvia, että Mäkkärin kassa ei kelpaa. Ja tähän sitten tietysti iltapäivälehdet haastattelivat lakanan tekijää ja lukiolaisten liittokin pääsi lausumaan sanansa aiheesta ja tämä abiturientti, joka oli tämän lakanan takana, niin hän kertoi, että hänen mielestään Purra ymmärtää asian tahallaan väärin, että ei tässä tietenkään ole siitä kyse, että lukiolaiset vieroksuisivat työtä, vaan he ovat vain huolissaan siitä, että ehtivätkö he opiskella ollenkaan, kun on ajatukset siitä, että onko toimeentulo turvattu säästöjen takia. Mutta nyt filleri seis, jyvä vai akana? No musta tämä on ihan ilmiselvä jyvä, koska tämähän on saanut valtakunnallista huomiota ja valtavaa julkisuutta, niin sitähän tällä on pyritty tavoittelemaankin. Veit perusteeni. Mä mietinkin tuossa etukäteen, että kukahan saa käännettyä tämän akanaksi, niin sitä odotellessa. Mäkin sanon, että koska tämä lakana on ministerin huomion kautta saanut näin suuren huomion tähän opiskelijoiden toimeentuloasiaan kiinnitettyä, niin kyllä tämä on jyvä. No, tämä jättää mulle sitten sen hankalan välin, missä mun pitää tehdä toi temppu, mitä Annu äsken sanoi. Mutta toisaalta, jos tätä nyt lähestyy semmoisessa abiturienttihengessä, niin mä olen valmis sanomaan, että tämä voisi olla vaikkapa semmoinen L:n akana. Eli... Aivan, joo, kato, mulla on pitkät piuhat. No, onneksi tämä ohjelma on loppumassa. Kiitos, kun kuuntelit Politiikan viikon. Palautetta meille voi toimittaa osoitteeseen politiikanviikko@otava.fi. Muista myös tilata tämä podcast ja jätä meille arvio. Minä olen Ilkka Hemmilä. Kiitos vielä seurasta Annu Marjanen ja Milka Valtanen. Kiitos, kiitos. Kiitos ja hyvää ystävänpäivää kaikille Politiikan viikon ystäville. Ensi viikkoon. Moi moi! Mainos. Idänsuhteiden museonootti. Kiinnostaako politiikan historia? Ota suunnaksi Museonootti Tampereella. Idänsuhteiden museonootissa pääsee tutustumaan suomalaisten ja venäläisten suhteeseen yli 100 vuoden ajalta. Venäjän vallankumouksesta nykypäivään. Uusi näyttely tarkastelee historiaa kriittisesti ja asiantuntevasti. Se tarjoaa syvempää ymmärrystä menneisyydestä ja sen vaikutuksista tähän päivään. Lue lisää osoitteessa museonootti.fi.